Me käytetään tämmösiä tavallaan niinku krememeikkejä, että joissa se pinta on tommonen se niinku puolikova. Siitä tulee semmonen hyvin metallinen kiilto. Tää on tosi tällainen muodostaa tosi tällaisen metallisen pinnan. Se ei ole kauhean näkyvä, mutta se on sopivan tahmanen. Ja sitten kaikki se, mitä me pistetään siihen päälle, niin pysyy hintsun verran paremmin. Periaatteessahan tähän kremeen voi käyttää myös muita värejä. Mulla on täällä myöskin kultaa ja on myös valkoista. Tää on itse asiassa eri väri. Ei ole grimasia, mutta kuitenkin nekin käy. Mut nyt mä käytän tätä hopeata. Tää se ihan kyllä kaikkialle tästä näin. Tärkeimpiä on justiinsa nämä poskipäänkohdat ja sellaiset, koska ne on sun kasvojen kaikkeista korkeimmat paikat. Eli kuten näette, että kun mun kasvot liikkuu, niin nämä periaatteessa highlightaantuu siitä samalla. Levittää sitä ihan tälleen, niin sitä voi ihan sormella pistää ja tälleen ihan reilusti. Ihan reilusti. Se vaikka vähän tonne otsallekin. No niin. Okei, tietysti mä voisin tehdä myös silleen, että mä pistän ihan hintsun verran vaikka tätä valkoista korosta. Tää ei ole siis mikään pakollinen juttu, mä nyt lähden hifistelemään tälleen spontaanisti. Pistän tätä valkoista tälleen tähän kulmaloiden ja muiden päälle, koska se on vielä hintsun verran vaaleampaa kuin toi hopea. Korostaa sit kivasti sitä kasvon luustoa. Joo. Joka tapauksessa siis pääjuttu on se, että toi kreemi on siellä pohjalla sen takia, että A, se luo sinne semmosen kivan metallisen kiilon, ja B, sen takia, että se kiinnittää sen, mitä siihen päälle laitetaan. Sitten se hauska vaihe. Verkkosukkahousut. Tähän siis kävi myös vaikka appelsiini tai sitruunapussi. Hiukset pois tieltä. Noin. Näin kun tuli korostanut kiinni verkkosukkahousuihin, niin hauskaa. Noin. Elikkä. Pingotetaan se siihen nassun päälle. Sitten sieni on tässä aika kätevä. Mä valitsen nyt vaikka tällaisen aika tumman sinisen sävyn tohon päälle. Katsotaan mitä se verkkii voi olla, ettei se ole yhtään toimiva ratkaisu, mutta katsotaan. Otan sitä ihan runsaasti tuohon. Sitten mä lähden laittaa sitä niihin paikkoihin erityisesti, että jos mä tiedän, että se pigmentin tulee olla niinku mahdollisimman voimakkaimmillaan. Reunathan me jätetään silleen nätisti haalistuviksi, joten mä aloittaisin tässä tilanteessa sitten vaikka tosta poskipäiltä. Noin. Sitten keventää vähän sitä otetta, kun mennään tänne ylöspäin. Mä hiukkasen tässä omissa näissä verkkosukkahousuissa huono puoli, että ne on hintsun verran liian löysät, niin se ei ihan pingotu niin kivasti kuin mä haluaisin. Eli tässä on se vaara, että jos se muuttaa paikkaansa, niin sitten toi suomukin muuttaa paikkaansa. Tai toi kuviointi. No. Nyt jo rupeaa näkyä se, että miksi siellä on se kreemi, eli se tosiaan tuo sen metalli shinin sinne alle.
luomiväri on tosiaan ihan tällainen matta. Kun silmikkoa tehdään, niin rohkeasti vaan tuosta vaikka kulmakarvojen ylikin. Tai makukysymys, voihan sitä tehdä sille vähemmälläkin tai pienemmilläkin alueilla. Mä teen nyt tämmösen stydin silmikon. Vähän nostan sitä kaartella tuonne. Jees. No nyt siinä nyt on jonkunnäköinen tämmönen ainakin pohja, joten ihan hintsun verta mä häivyttelen sitä täältä. Ja täältä. Tuonne tarvitsisi hiukan lisää, mutta se on vähän liikkunut tuo verkko. Eli tosiaan se on hirveän tärkeää, että se olisi semmoinen oikeasti kunnolla, siis helposti pingotettavissa se verkko sinne. Sitten vielä se hauska osa. Eli voidaan valita tähän päälle vielä jonkunnäköinen hauska kiilto. Sillä on tosi paljon merkitystä, että minkä värinen se on. Jos me valitaan esimerkiksi tämmönen vähän vinkihtävämpi sävy, niin se on sitten ihan toisenlaista kuin, että jos me laitetaan siihen vaikka keltainen tai hopea. Mä voisin melkein tehdä sille, että mä näytän puolet ja puolet. Eli pistän toiselle puolelle toista sävyä ja toiselle toista sävyä. Näkee sitten samalla vähän, että mitä siitä tulee. Kokeillaan nyt se pinkki, kun kerta sitä mainosti. Otetaan sitä siveltimeen hiukkasen. Ja sitten käydään vaan tästä kevyesti läpi. Lähdetään nyt täysin pinkki, jotta on ehkä hintsusti enemmän vielä tommonen enemmän muistuttaa niin kuin tällaista vaalean punertavan violetin sekoitusta. Tässä on ihan selkeästi näkee, ei näe kameralle, mutta tässä kiilossa on tämmönen sininen taitto, eli tää on tämmönen tosiaan monivärinen. Näkee heti selkeästi, että saadaan ihan eri tämmönen viiva siihen päälle. Tän helmesenhän pystyy kyllä pistää siis myös jälkeenpäin, ja todennäköisesti mä myös teenkin niin jonkun verran. Mutta kokeillaan nyt ensin tälleen. Sitten joku toinen sävy. Näytetään tämmönen tää on mukamas niinku valkoinen, mutta tässä on sitten taas tollaista niinku vihreätä kiiltopigmenttiä ei näy. Kamerassa ei ole valitettavasti autoskarppia. No can do. Mut kokeillaan sitä. Pistetään sitä päälle. Tää on siis osittain myös itsellä vähän testaamista, kun mä en oo ihan tällaista samantyyppistä aikaisemmin tehnyt. Joo, tosta sit taas näkee, että nyt sieltä tulee tämmönen vihreä hehku alta. Voidaan sitä tehdä ton turkoosin vielä vaikka nenän päälle, niin näette saman tien, että miten nämä eri värit oikeasti niin vaikuttaa, koska sillä on tosi paljon merkitystä. Lopullisestihan sitten tietty kannattaa valita vaan tietyt värit, ettei tästä tule ihan tämmösiä harlekiineja. Oi, tää on itse asiassa aika makee tää turkoosi. Ja näin meiltä näkyy nyt sitten, meillä on tämmönen suomukuviointi tässä. No niin, tässä välissä mä tosiaan pistin vielä hiukan mustaa tuohon silmäkuoppiin, laitoin vielä mun huuleni. Se mitä mä nyt voisin vielä tehdä on se, että mä ihan hintsun verran pistän tätä fixing puuteria.
Eli tää on Grimasin tämmönen ihan teatteripuuteri. Tätä käytetään juurikin siksi, että lavameikit ei sitten lähde valumaan. Tätä mä melkein painelisin aika varoen tuohon, silloin se kiinnittää sen. Se ihan hiukan verran tekee tosta mattapintaisemman, mutta auttaa siihen, ettei ette hikoile. Mitä mä nyt katoin tätä tekelettä, niin melkein sanoisin, että jos haluaa vielä lisää silmikkomaisen, niin kannattaa ehkä tää raja jättää vähän tänne ylemmäs ja jättää nenän silleen paljaammaksi. Joo, näin. Tällä saa vielä sitten kiinnitettyä tämän koko tekeleen. Tähän vielä jotkut hienot piilolinssit, niin mulla on aika hyvää matskua pitäisi tulla. Kannattaa kokeilla, jos te saatte vaan mistään käsinne mitään testereitä, niin testatkaa hiukan sitä, että miten mikäkin erilainen väri reagoi toiseen. Esimerkiksi te saatte täysin erilaisen tuloksen, että jos te pistätte vaikka tumman sinisen päälle vihreää helmiäistä, tai jos te pistätte vaikka mustan päälle sitä vihreitä helmiäistä, tai jos te pistätte sitä vaikka punaisen suomutuksen päälle. Ja tehän voitte myös tehdä tämän ihan toisinpäin. Eli niin, että te käytättekin jotain ihan selkeätä toista väriä, tyyliin vaikka mustaa tällaista kreemiä. Mulla on nyt keltaista tässä, mutta siis tää ajaa ihan saman asian kuin nämä kultaiset ja hopeatkin. Eli on tällaista niinku puolikiinteää. Se on niinku meikkivoidetta oikeastaan. Mutta vaan värillistä. Jos teillä on esimerkiksi sellaista, voittehan aina pistää vaikka mustan pohjan ja siihen päälle jotain vaaleampaa väriä, jolloin tämä suomukuviointi onkin sitten vähän niin kuin vice versa. Kokeilkaa, se kandee testataan ensin. Mäkään en ole ihan tää nyt oli muutenkin tämmönen aika testi, mutta ihan täysin tyytyväinen en olisi vielä tähän. Mä tekisin siihen selkeämmin sen silmikkomallin, mutta nyt ainakin tiedätte, että miten nuo suomut voi tehdä. Tuossa näkyy tosiaan hiukan sitä ihan hitsusti sitä eroa, että miltä näyttää, jos siinä oli tää vaaleanpunainen tai sitten tää vihertävämpi helmiä.